Unboxing iPad Airista. 64-gigainen versio, VLAN ja 4G modemi. 5. sukupolvi iPadeista. Eli mitä on paketissa sisällä, mutta ei avata ihan vielä tätä. Katsotaan sitä lootoa hieman. Se on yhtä tyhjää puhuva kuin aikaisemmatkin versiot, mutta tää jopa kertoo mitä täällä paketissa on sisällä. Me voitaisiin lukea se ihan ensiksi. Sisältää iPad Air, Lightning USB-kaapeli ja USB-virtalähte. Tuki CDMA, GSM, UMTS ja LTE mobiiliverkkotekniikat. Wi-Fi, Bluetooth ja GPS. Sitten tässä lukee, jotkin ominaisuudet eivät ole saatavilla kaikilla alueilla ja riippuvat liittymäsopimuksesta sekä operaattorin verkosta. Katso tietoja LTEstä sivuilta apple.com kautta FIC kautta iPad kautta LTE, jos sitä ei siis tiedä. Täällä lukee hauskasti sitten myös, akun käyttöikä ja latauskertojen määrä vaihtelevat käytön ja asetusten mukaan. Ja sitten, akku on ehkä lopulta vaihdettava uuteen. Eli siis tässä lukee, vaikkei tätä ei pysty avata tätä laitetta sillä tavalla, että pystyisi akun itse vaihtamaan. Se on jopa liimattu tonne sisälle niin kovin, että niiden akkujen vaihtaminen tulee olemaan aikamoinen ongelma. Mutta ehkä se tarkoittaa sitä, että tää sitten lähetetään Applelle tai jollekin muulle Applen hyväksymälle korjaajalle ja ne sitten sen fiksailee. Mutta tehdään nyt se mikä on tarkoitus, eli unboxing. Käytetään luotettavaa psykoveesta tähän hommaan. Muovit auki. Sellofaani. Ja me saadaan ehkä se kuuluisa Applen piaruääni tästä näin. No ei nyt tullut sitä, mutta melkein. Ja tässä on äärimmäisen kevyt, alle 500 grammaa oleva iPad Air. Aika uskomaton fiilis, kun se on tässä näin nyt käsissä. Tää on todella kevyt, siis ihan naurettavan kevyt. Mutta ei siihen sen enempää tässä vaiheessa. Mitä on muuta? Applen perinteinen tämmönen, missä nyt on näitä pikaohjeita. Ja kaikista tärkein tarrat. Semmosta. Sitten on se Lightning, niin kuin paketissa lukikin. Latausliitin. Ja nyt tällä kertaa on tämä USB-laturi niin kasattuna valmiina. Et muuta tässä ei ole. Mutta tää on siis tietenkin, niin kuin nyt olette varmaan nähnyt, niin se, oliko se nyt Black Grey? Se ai että tää on kyllä. Tää on siis aivan uskomattoman kaunis. Ohuet reunat, Airin tunnusominainen tämmönen piirre. Mä menen ihan sanattomaksi, tää on todella mieletön. Pistetään virrat päälle. 64-bittinen versio. Tässä iOS-stäkin olla, koska tässä on 64-bittinen prosessori A7. Sama mikä löytyy myös 5S iPhoneista. Hola! Se huutelee siinä ja pyytää tehdä asetukset. Eli tässä se nyt sit on. iPad Air. Pitäisikö täältä löytyä suomi jostakin? Siinähän on. Valitaan kieltä, no se kyllä valittiin jo. Akkua on 80%. Eli ihan heti ei tarvitse tätä lähteä lataamaan. Valitse maa tai alue. Ha. Täältä etsitään. Täältä etsitään. Ja etsitään. Ja etsitään. Suomi. Ja nyt sitten niin pystyy tästä lähteä verkkoon ja hakee
backupin iCloudista tai sitten käyttää uutena laitteena, miten haluaa. Tämä on tuttua jokaiselle iOS:n käyttäjälle, mitä täältä seuraavaksi löytyy. Tässä on iOS 7, aivan normaali, ei mitään lisättyjä ominaisuuksia, vaikka tämä uusi kone onkin, tai tabletti. Tämmönen.